Hattuni. Olen ihana kulkuri. Puolikin jo tulluuni. Kuvan mittarinen. Sitten on muovikasinen, jonka löysin roskiksesta. Vanhanaikainen radioni. Ja tietty ostakaa kilppi. Sinä et saa ikimaailmassa kaatua. Muuten minä hyvin suuri. Liupadaupadou. No niin. Ostakaa, ostakaa, ostakaa. Ostakaa ihania tavaroitani. Ostakaa, ostakaa. Mitä täällä niinku myydään? Katso! Kaikki tässä olevat. Tää arkus on tää harkku kyllä hieno, mutta kahvipannu, hattu, saippua ja ja piikkoja. Huumepiikki. Huumepiikki. No thanks. Jätkä sinä pässyinä, se on hieno minun mielestäni. Oikein kukkakuviainen. No mä en ota kyllä moikkaa. Hei! Olis meillä muutakin ollut. Minä vihaan asiakkaita. Paitsi niitä, jotka ostavat ovat kivoja. No niin, jatketaan. Siirrytään katua vähän. Joten kyllä pitää kiinni. Muovikas laittaa tuohon, että siinä on oikein myös tavaroita esillä ja tässä on tavaroita ja omat tavaroita. Mitäs tää lauleskelet? Voisitko ostaa jotakin? Voin, kun en mä tiedä mitä. Katso oikein, katso vasemmalle, katso taakseni. Ostettavaa kaikkialla. Mut voisit vähän ottaa laulua. Se nimittäin karkottaa bakteeritkin pois. Sehän on kiva. Niin. Ja niin otetaan ja kaikki. Ei minä nyt niin paha ole. Aivan sama. Kyllä se lakkaa. Se maksaa. Ei se ole myytävä. Entäs kuumemittari? Kuka sitäkin tarvitsee? Kaikki? No mitä se maksaa? Se maksaa 50 kipiä. Aika paljon. Kuumemittareita ei kukaan tarvi. Mutta aika paljon senkin pitää maksaa. No, ei se niin kallis ole. Paljonko rahaa sinulla itsellesi on? Kiple? No, 50 on kuule paljon enemmän. Mitä niin? Opettele laskemaan. Moikka. Se kaikki ovat niin hermoja tänään. Minä olen vain huumorintajuinen hauska henkilö. Ostakaa, ostakaa, ostakaa! Hyi, mitä hirveetä laulua tää oikein kuuluu? Hieno arkku. Ostahan ne. Onko se myynnissä? Katso, ostakaa kyltti. Mitä se maksaa? Ei se maksa mitään, koska sitä ei ole. Se ei ole edes myydään. Hienoa kyllä, se on hienoja tavaroita. Mä ostan nää kaikki. Joo, moi. Poliisi, poliisi, minulta ryöstettiin kaikki myytäväni ja